Epäilemättä monet teistä osaa olla hämähäkin. Monet epäilivät, että Harry Potteri on virtsannut lakon kenkään. Lakko kuoli 5-vuotiaana. On siis selvää, että lakolla on Dumbledore. On aika hämärä. Onko lakolla ase? Näyttääkö tämä lakolta? Ei, tämä näyttää emojilta. Mietit nyt varmasti, että mitä tekemistä tällä on Ylypahkaan kanssa. Valitettavasti en tiedä, joten toivottavasti Dumbledore tilasi 115 Dumbledorelta.